Oh jee. Tänään ei käy hermoille edes kohtuuttomat vaatimuksesi työmääräni suhteen. Elämä hymyilee rouva-osastonjohtaja. Kerrassaan erinomaista. Mikäs Koskisen nyt on noin tolaltaan saanut? Eikö kissa kussut aamulla muroihin tällä kertaa, vai onko kyseessä joku muu vastaava ilonaihe? Nyt taitaa rajalla mennä todellisuus ja mielikuvitus vähän limittäin. Mutta ei se mitään. Sehän on hienoa vaan. Kissaa minulla ei ole, mutta kohta on. Miten muuten oma kissasi voi? Herttua ei muroihini kusehsi, ja vaikka se ei sinulle kuulukaan, niin kissani voi erinomaisesti. Herttua on laihtunut ja painoa enää 65 kiloa. Mistä kissasta puhut? Löysin todella upeita kissoja netin deittipalvelusta, ja tänä iltana menen tapaamaan ensimmäistä ehdokasta. Toivottavasti on karvattomampi kuin Herttua. Herttua on ihan normaali karvainen ja kokoinen kissa. Se on vain isoluinen ja perso kaikelle mitä voi syödä. Mistä deittipalvelusta sinä treffiseuraa olet löytänyt? Löysin sattumalta sivusto nimeltä seuraa.org ja siellä oli esittelyssä kaikki laadukkaimmat Suomessa toimivat deittipalvelut. Valitsin niistä itselleni sopivimman. Minullekin voisi tehdä hyvää ihmisten seura toisinaan. Herttua on mitä parhain kumppani, mutta kaikkia tarpeita se ei pysty toteuttamaan. Kaipaan ihmisseuraa iltoihin. No tuossa on linkki, niin mene sinne ja ala etsiä itsellesi sopivaa kollia. Tuollaiset topakat mammathan on nykyään todella suosittuja nuorten miesten keskuudessa. Aion vai? Pitääpä mennä tuonne sivustolle katsomaan millaista deittipalvelua siellä on tarjolla. Kiitos hyvästä vinkistä. Otan tämän huomioon delegoidessani tehtäviä jatkossa.